Europe's best food safety experts are joining forces to crack down on fraud. Euronews is following them in this special series called The Food Detectives. In this episode, fresh technology to make farm products you can trust. Rolling farmland and dairy cows happily grazing. This idyllic scene in Finland is exactly what you imagine when you think of high-quality, small-scale farm products. Yet, even this sector isn't immune from fraud, as food detective Hanna-Leena Alakomi explains. Pienimuotoisessakin tuotannossa saattaa tapahtua väärennöksiä. On tuotteita, sen takia on tärkeää, että meillä on keinoja, miten pystytään osoittamaan niin kuin tuotteen aitous ja jäljittämään, mistä raaka-aineet on tullut. So this farm run by Antti Koljonen is part of a pilot project with the food detectives to create a whole new level of transparency across the dairy supply chain. It begins with these robotic milking machines which measure and test the milk from each cow every day. Yksilökohtaisesti, eli jokaiselle lehmän maitoa pystytään seuraamaan ja tarkkailemaan ja vain laadukas maito päätyy maitotankkiin. Robotissa on todella paljon erilaisia mittareita, sähköjohtavuutta, lämpötilaa, veden määrää, niin nämä kaikki huomataan robotilla. The milk is then taken from the farm to this small dairy, where it's transformed into cheddar cheese, and the effort to maintain total transparency in production continues. The special ingredient is this QR code label developed by the food detectives from the EU's Watson project. Behind this simple printed sticker, you'll find the entire story of the product. Tällä Watson-ratkaisulla niin me pystytään QR-koodin taakse, tämmöisen täkin taakse laittaa paljon enemmän tietoa yksityiskohtaisemmin, että miten nämä tuotteet on täällä minäkin päivänä valmistettu, mitkä ne eri vaiheet on ollut, missä kaikki eri raaka-aineet on tullut ja sitten vielä lisää vaikka videota ja nähdään, että miten se itse valmistusprosessi on mennyt. The Food Detectives Transparency Solution was developed here in Vasa, on the west coast of Finland. One of the key goals of this team is for small-scale producers to be able to easily deploy their total transparency solutions using well-known technology like QR codes, as Food Detective Sture Udd explains. Vad vi gör är egentligen en spännande kombination av att utnyttja standardteknologier som redan nog används, men få ihop ett system där du koncentrerar på att behärska informationen så att informationen kan utnyttjas av alla av en produkt. Producenten, logistiken, butiken, konsumenten och inkludera recyclingen. This microbrewery is pilot testing the QR code solution. It means that details like where the barley was harvested are now visible, details consumers didn't always have before, according to food detective Pekka Karhunen. Kuluttaja kiinnostaa, mistä raaka-aineet ovat, onko se todellakin lähituotettua ja ravintosisältö, onko siellä ehkä allergisoivia asioita. Tämän tyyppiset asiat kiinnostaa. Aitous on se, mikä halutaan varmistaa. This unique code also helps fight against imitation and fraud. Tai esimerkiksi tämä meidän olut on voittanut Suomen paras olut-palkinnon ja silloin voisin kuvitella, että moni kilpailija voisi niitä sen perusteella pyrkiä tuottamaan ja labeloimaan, merkitsemään tuotteet. The flow of data goes in both directions too. Once customers scan the code with their phones, they can evaluate the product, feedback comments to the producer and see promotions and updates. Tällä hetkelläkin siinä on jo mahdollisuus, että kuluttaja voi antaa palautetta tuotteesta ja sitä kautta antaa suoraan palautetta niin kuin tuottajalle ja vaikuttaa siihen brändin muodostumiseen ja toisaalta sitten myös tuotteen valmistaja voi päivittää tietoja ja jos esimerkiksi tarvetta takaisinvetoon, niin sitten kuluttaja näkee sieltä tämän tiedon. That's all for this episode. Next time on The Food Detectives, we're in Spain to see a sweet new system to find fraudulent honey. See you then.